Voi lyödä ja osaan juosta ja aikuista epäillä. Minä oon jo 10 vuotta, mulla on huone ja siellä huone on alkanut heräillä. Vaikee keskittyykö viikkoon pallon perään, kun nukkuu jääkarhut jo aamu TV:n ruudussa. Ja mutsi ja faijakin on jotenkin vaisuuntuneet, on pilviä päinen päällä ihan niin kuin sarjakuvissa. Mietin paljon kuolemaa. Minä oon jo 10 vuotta, vielä pitkään äidin taakka, sillä ois muutakin huomenna. Mä oon kai liian heikko, se onneton outo vittu, ne liikkomaikan lauseet on aika raivaan tarttuneet. Ja yön läpi kartapallo, vaan täällä yöpöydällä. Ja painajaisten peikot mun kanssani on varmuudet. Jos liikkuu ne laatatkin, niin mikä meitä on?